leikkeleet nyt kaupoissa. En ois ikinä uskonut, kuinka hyvin tää toimii. Puhelin soi koko ajan ja tavara menee käsistä. Keltaisessa pörssissä ilmoitat itse ilmaiseksi ja ostajalla on mistä valita. Tähän ei muut pysty. Ja kauppa käy. Opel Astra, Suomen ostetuin, tarjoaa uuden voittajan. Opel Astra Comfort. Ylellisen mukava. Ajamisen laatua. Hintakin on nautinto. Astra Comfort. Tätä autoilun on oltava. Rakatsikanslakissa on kaikki. Muotipituus, näyttäviä yksityiskohtia, samettikaulus ja mitkä värit. Käsittämätön hinta, 199 vaatehuoneelta. Tule viikonloppuna Postipankin lainalauantaihin. Saat henkilökohtaisen lainatarjouksen, joka yllättää iloisesti. Opel-liikkeissä taas hyvä tarjous. Astra Comfort. Koeajan meillä. EK-auto. Kehä 3. Keltainen pörssi. Ja kauppa käy. Kaikesta tehdystä työstä voit saada palkkaa, mutta eläkkeesi karttuu vain ilmoitetuista työsuhteista. Tarkista omat eläketietosi. Tiedustelukortin saat postista, Kelasta ja työeläkepalvelupisteistä. Ei tietä lauantaina, ei viitsitä murjottaa, ei lauantai hukkaan kulua saa. Ohjelman tarjoaa Varta, The Battery Expert, auton akut ja matkapuhelin akut. Kun vanha akkusi ei jaksa innostua, osta uusi puhelinakku Varta. Siinä on voimaa. Pitkäikäinen Varta. Uusi eurooppalainen Mitsubishi Karisma tuo uutta väriä elämään. Ennen minä join ja pissasin ja olin märkä. Se itketti. Nyt minä juon ja pissaan. Ja olen ihan heti kuiva. Muut saa selittää. Libero Thin Power imee nesteen syvälle vaippaan niin nopeasti, että vauvalla on koko ajan kuiva olo. Tarttis tehdä jotain. Libero Thin Power. Erittäin kuiva. Ennennäkemätön kuva. Ja ennen kuulumaton Ääni.
100 Hz widescreen ja Dolby Pro Logic. Elämys sinun kotiisi. Philips. Tuntuuko tutulta? Vaihda pitkäikäiseen Varta videoakkuun. Takaamme, että kuvaaminen jatkuu. Colgate Total vaikuttaa silloinkin, kun et harjaa hampaitasi. Colgate Total torjuu bakteereja ja ehkäisee plakin muodostumista ja reikiintymistä silloinkin, kun olet töissä. Lisäksi se ehkäisee hammaskiveä ja ien tulehdusta. Myös vapaa-aikanasi. Colgate Total torjuu bakteereja hampaiden harjausten välillä. Tauotta. Uudessa Mitsubishi Karismassa myös hinta erottuu edukseen. Tervetuloa tutustumaan. Slimerol, the original strong taste with xylitol. Tuntuuko tutulta? Vaihda pitkäikäiseen Varta videoakkuun. Takaamme, että kuvaaminen jatkuu. Tule viikonloppuna Postipankin lainalauantaihin. Saat henkilökohtaisen lainatarjouksen, joka yllättää iloisesti. Siis kysymys kuului, mikä tahtilaji? Valssi, humppa, marssi? Humppa. Marssia. Voi väärin. Mars eteenpäin. Nyt tarkkana. Marssia saa. Armeijassa, ärkioskilta, 10:3. Ärkioskilta 10:3. Kun vanha akkusi ei jaksa innostaa, osta uusi puhelinakku Varta. Siinä on voimaa. Pitkäikäinen Varta. Sulle tyttö, mulla sulle on avain maailmaan, jota ei nuo toiset löydä milloinkaan. En vie täyteen baarin istumaan nurkkiin hämäriin. Aurinkoon sun viet ja tuulin raikaisin.